Tässä meillä on Bruggerin testiin käytettävä kone, jolla voidaan demonstroida pintapaineen vaikutusta. Tulemme testaamaan eri voiteluaineiden vaikutusta kiinnileikkautumiseen. Käytämme kokeissa 0,5 kilon punnuksia, jotka kukin vaikuttavat 10 kilon paineella koskettaviin pintoihin. Ensimmäisessä kokeessa demonstroimme kuivan ja puhtaan laakerin käyttäytymistä. Tässä tapauksessa 30 kiloa riitti kiinnileikkautumiseen. Seuraavaksi näytämme, kuinka perusrasva vaikuttaa kiinnileikkautumiseen. Tähän testiin olemme valinneet perusrasvaksi CRC:n Multigrease yleisrasvan KP2K-30. Tämä tuote on tarkoitettu laakerirasvaksi. Nyt pinnat ovat voideltu KO-rasvalla. Ja tässä huomasimme, että kiinnileikkautuminen tapahtui 40 kilossa ja jäljissä ei ole suurtakaan eroa toinen toistaan. Edellisen kokeen jäljiltä olemme puhdistaneet pinnat Orapin STiNY-rasvanpoistoaineella. Seuraavaksi testaamme molybdeenitisulfiidin tutummalla nimellä MOS2 vaikutusta. Tuotteena käytämme CRC:n Super LT Grease pitkään voitelevaa rasvaa KPF2K-30. Kiinnileikkautuminen tapahtui 50 kilossa ja jälki oli jo hieman pienempi. Jälleen osat ovat puhtaat edellisistä aineista ja seuraavaksi pintoihin laitoimme Orapin CT-Flon teflonpohjaisen suurpainerasvan. Kiinnileikkautuminen tapahtui myös 50 kilossa, mutta jälki oli jälleen edellistä pienempi. Edellä olemme nähneet perinteisten rasvojen ja voiteluaineiden käyttäytymistä pintapainevertailussa. Seuraavaksi testaamme Orapin kehittämää uutta nanoteknologian puolisynteettistä EP-voitelurasvaa 20-10. Käytämme konetta hetken aikaa ilman rasitusta, jotta nanopartikkelien tarttuminen alkaa.
Vaseliinit ovat nyt käyty läpi. 20-10 oli tähän mennessä selvästi muita edellisiä parempi. 200 kiloa painoa ja kiinni leikkaamatta. Ja jälki oli selkeästi muita pienempi. Nanolubricant-tuotteiden teknologia tarjoaa kiistatta paremman suorituskyvyn kuin muut nykyiset tekniikat. Nanolubricant-tuotteet tarjoavat uskomattomia mahdollisuuksia voiteluaineiden käyttäjille ja mekaanisten järjestelmien suunnittelijoille.